Έλε, έρα τους. Δεν θα με ζωρά. Päivää, että mätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen. Hello YouTube. Ja tänään on 17. maaliskuuta. Kello on 9.24. Mun on nyt tunti sevetty noitten aamuleipien kanssa. Ja otettiin kuvailla tosiaan tämmönen pienimuotoinen Maydayssi täältä Levikseltä. Innolla odota päivän kulkua. Keli näyttää hienolta. Pakkasta on 7 astetta. Seuraavaksi vuorossa on aamujumppa. Ja jumpan jälkeen mäkee. Ai ai saatana! Kyllä mä lopetan. Kello on 10.26. Aamumöykkä ollaan saatu valmiiksi ja kaman päälle ja venyteltyä ja nyt on matka mäkeen. Backflipi. Backflipi haet. Joo, entäs muuta? Seiska backflippi. Se voisi olla aika kova tälle päivään. Selvä. Toivottavasti ei kauheasti tuule. Aloitin täräyttää suoraan tänne South Pointille, niin tästä hinkkaan parkkia koko päivä. Tää on 4. päivä mäessä ja kaikki paikat on ihan paskana. Aivan loppu tähän tohon, tää urheilu ei kyllä sovi. Tää prinsessaparkki on kyllä hito asiallinen, kun nää kaikki on niin pieniä härveleitä täällä, niin näistä uskaltaa tehdäkin jotakin. Ja sitten kun enää tästä laskettelusta ei tuu yhtään mitään, niin täällä vähän uskaltaa kokeilla. Ja sitä mä jään tässä miettimään, että silloin aikoinaan kato, kun lasketeltiin, niin en mä tiedä oliko sitä välttämättä yhtään sen parempi, mutta uskalsin vetää kaikista isoista hyppyreistä. Teki kaikki samat temput, mutta 20 kertaa isommasta hyppyristä, niin se näytti ainakin paljon paremmalta. Muistatko? Muistan. Ne oli hyviä aikoja ne. Niin, 10 vuotta sitten. Yeah. Yeah. You must be blinded by the light. To shine here, watch it look daytime in the night. We bring the vibes here, we full of life. You keep the change, they hate and say we went and change. I stay the same. You must be blinded by the lights. You must be blinded by the lights, lights. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah.
Nyt on otettu pienet alkulämmöt noissa parkeissa ja tutustuttu suorituspaikkoihin ja seuraavaksi ajateltiin uhmata meidän henkeä ja lähteä tohon World Cup-rinteeseen kokeilemaan, että kuinka paljon siihen pystyy oikein huiputtaan tommosella lumilaudalla. Mitä veikkaat? Vaikka 80. 80? Niin. Joku huhu kertoo, että joku kovat jätkät on aikoinaan saanut 100 siinä. Nehän nyt menee 200 ne syöksylaskijat, oikein ammattimiehet, mutta... Kyllä siihen 80 saa. Parkkivehkeellä niin 100. Niin. Mutta varmaan tämän päivän tavoite on joku 80. Jep. Aika hurja mäki. Siinä kun flomaa, niin todennäköisesti kuolee. Se näyttää ihan pikkupoikien määltä tän kameran linssin lävitse. Niin, se näyttää muutenkin ihan pikkupoikien. No se on sitten varmaan pikkupoikien mäki. No, ei se ollutkaan sitten niin hurja juttu, mä luulin. Nyt ollaan saavuttu tänne World Cup-rinteen päälle. On aika melkoinen pöykky. Pistetään puhelimeen GPS-meetteri päälle ja lähdetään kokeilemaan. Joo, nyt laskettiin se mäki ja oli kyllä aika pikkupoikien mäki. Veikkaisin, että 6-5. Näytä paljon tulee. Mä en uskalla katsoa. 7-6! 7-6, mitä helvettiä? Jumalauta, että on paljon! Mitä tää 69! Jumalauta, meidän on pakko mennä uudestaan, mä saan siihen 90 ensi kerralla. Ei jumalauta. Olipas noloveto. Miten se mukaan noin lujaa meni? Tää kusettaa tää mittari. Ei se kyllä noin lujaa mennyt. Otto numero 2 meni aivan vihkoon, koska Ellillä se ei päivittynyt ja mulla se näytti vaan 50, vaikka nyt mentiin paljon lujempaa kuin viime kerralla. Mikä tarkoittaa sitä, että meillä on otettava vielä kerransa. No, nyt me laskettiin kolmannen kerran toi rinne ja vaihdettiin sitä nopeusmittaushärveliä, koska se ensimmäinen ei kyllä toiminut oikein. No niin, katoinkaan. Mitä veikkaa paljon tulee? 88. 88? Niin. Ja mä veikkaan, että 82 mulla. No niin. 76. Sama kuin viimeksi. Sama kuin ekalla. Eihän se nyt voi olla niin. Nyt jännitys tiivistyy. Mitä helvettiä? Mitä sille on tapahtunut? No mitä vittu, eihän toi nyt voi näyttää mulle tuolla samaa aikaa. No niin, 80. Juhuu, buhuu, juhuu. Vittu paska. Joo. Joo, on tätä paskaa. 2 KMH meni pieleen veikkaus. 80. Huomenna tullaan kyllä vetää uudestaan tää ja otetaan 100 saatana. Vittu, mä lasken sieltä sitten ihan niin lujaa, että se on pakko mennä yli 80. Niin. Ei sieltä voi samaa näyttää, kun mehän tultiin paljon ylempää nytte. Niin. No niin, kello on 13.08. Ollaan tultu tänne autolle välietapille. Nautiskelen yhdet tämmöset kylmät peruspetterit. Ollaan World Cup-rinne päihitetty. 80 huiputettiin tänään. Täytyy illalla pistää uudet luistot pohjaan ja huomenna perästetään se 100 rikki. Nyt nautiskellaan virvoitusjuomat ja sen jälkeen lähdetään repii parkkiin aivan älytöntä settiä. Ai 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 ai! LSD, can't lose my mind like Kennedy, you see-
and who gon' hurt this? I naughty night you lullaby. I'm doing me, it's do or die. You must be blinded by the lights. We came to shine here. Watch it look daytime in the night. We bring the vibes here. We full of life, you keep the change. Keep the change. They hate and say we went and changed. Why stay the same? You must be blinded by the lights. Keli on tosi hyvä. Aurinko paistaa. Eikä tuule kovin paljon. Tästä tää lähtee. Täytyy aina päivän aluksi tutustua suorituspaikkoihin kunnolla. Ensimmäinen koelasku on suoritettu ja paikkoihin tutustuminen ja vaikuttaa todella hyvältä. Keli on hyvä, luistaa hienosti. Kaiteet on rasvattu, ne luistaa hienosti. Vaikuttaa aika hyvälle. Tuuli on hyvin pieni. Isoja juttuja tulossa. Veikkaan, ettei kyllä lähde mitään se. Ollaan mäkipäivästä selvitty ja nyt lähdettiin mökkiä kohti vaihtaa vaatteita ja sen jälkeen meillä ajateltiin kurvata Snow Villageen. Mitä fiiliksiä? Ihan hyviä, just haettiin ruokaa vasikasta ja voi sovikko vai mikä se on. Joo, jo mennään syömään. Ruokailu ja vaatteiden vaihto ja Sitten lumilinnaa. Joo. Mites lasku luisti? Lasku luisti ihan hyvin. Teikö temppua? Ei. Mikset? Mä en hypännyt niistä isoista kertaakaan tänään. Mäkään kunnolla. Sä hyppäsit kerran sitä yhdestä. Päivän päätteeksi kuvailtiin vähän tuota laskettelumeininkiä, mutta siitä tulee sitten oma viliminsä joskus, jos tulee. Tavoite olisi, että siitä tulisi oma viliminsä joku semmonen älyttömän päähä. Kello on 15.37, nyt ollaan lähdössä jäämaahan. Ollaan saavuttu Snow Villake, onko fiiliks? Jännittää! Ooo! Kuulos palmas! Thank you.
nukutaan. Eikä nukutaan. Eihän täällä voi nukkua. Voi. Laitakaa joku mun IGDM ja lähtekää reffeille mun kanssa tänne Snowvillakeen. No. Miksi joku saisi laidata mun DM ja... No mitä ihan tuolla pystyt tekemään? Jättää reffipyyntöä. Mä nukut tuolla vielä niin ensimmäinen turistirysä tulee katsomaan, kun sä nukut perse homeessa. Mä otan kanssa. Minkä takia sä oot noin negatiivinen? No, tää on muuten hieno. Varaatko sä tää? Mä varaan tää. Uudestaan. Tääkin on muuten kanssa hieno. Tää on tosi viksu. Tosi viksu baari. Ja touhu on kyllä jonkun sortin kusetusta. Nyt ollaan kuitenkin selvitty Snowvillella kestään. Fiiliksiä. Ihan hieno oli. Oli tosi mahtavaa. Vähän kylmä siellä oli. Niin no jäästähän se oli tehty. Se oli kyllä kusetusta se jää. Se ei ollut oikeeta. Se ei ollut kyllä oikeeta jäätä. Se oli jotain kusetusta se oli. Se oli paskajäätä. Niin. Ihan hieno oli. Oli kyllä ihan viksu. Sitten levis. Nyt hajosi kyllä jotain. Ei oo mun pleksi poikki. Ei juma. Mun pleksit meni nyt pilalle. Ei herran jumala. Kello on 20:00. Ja Snowvillakesta on selvitty ja... Mut seuraavana vuorossa on sitten tämmönen kevyt rentoutuminen saunatiloissa. Jees jees. Kello is 21:07. Päivästä ollaan selvitty. Tässä me nyt röhönnötetään. Seuraavaksi katsotaan vähän jotain ohjelmaa tietokoneelta ja mennään maata. Ja tää päivä alkaa olemaan aika lailla niinku tässä. Täällä alkaa nyt tää päivä olla taputeltu. Nyt päivä alkaa olla lätkittynä nippuun. Päivän askareet on nyt läpsitty. Nyt on saatu päivän askareet taputeltua. Päivä rupee olemaan ohi. No, fiiliksiä? No ei mitään ihme, ihan kiva päivä oli. Ihan kivaa. No, ei mitään voittamista. Ei se nyt noin sanota tämmöisissä videoissa. No, mitä vittu oli? Oli tosi kaunista, tosi kaunis keli, no, tosi lempeä mieli. Ei meistä olla synkätty koko vitun päivä, kuinka hyvä keli on. Tosi lempeä mieli oli. Mieli jotenkin lepäs täällä pohjoisen tunturissa. Jumalauta. Mä saan sä nyt kuvata uudestaan. Miten niin? Ei tossa mitään jälkeen. Tommosia ne livestyle-blokkarit on mitä mekin ollaan nyt. Kaikki on niin kaunista ja mahtavaa. Ja ikimuistoisia kokemuksia tuli tästäkin päivästä. Mä vähän vituttaa se maailmankappi. Miten niin? No. Ja niin ihan niin kuin sä et saanut 76 siinä. Niin ja vaikka mä otaisin uuden sovelluksen, niin se näytti silti samaa. Vaikka mä menin 100 kertaa lujempaa. Ja tää setti alkaa nyt olemaan aika lailla tässä. Heittäkää kommentteihin mielipidettä ja tilaakaa mun YouTube-kanava ja menkää seuraa mua Instagramissa ja minkä seuraa Elliä Instagramissa. Elli.syrjaanen @official22. No ei se kyllä se oo. No mikä se oo? Essi.syrjaanen1. Joo, ja minkä seuraa mua Snapchatissa. Kiitos, hei!
tulee sitten komplikaatioita videon loppuun, että tässä joka kerta kun kamera käytössä on. Et kuvaa noin läheltä! Ei noin läheltä! Eikö sitä puhuttu? Ei noin lähelle. Et oikeesti kuvaa noin läheltä. Paskii. Pistä kauemmas sitä nyt.